Mitäs mun oma possu tietää? Ei tässä mitään. Syödään. Onks hyvä? Sunnuntai-iltapala. Harrasta sunnuntai-päivää. Kyllä. Olutta ja vähän odotetaan kahvia. Ja... maksamakkaraa ja kippumakkaraa. Ja... tää on Helsingistä. Mä en muista mistä liikkeestä mä tän kävin hakemaan. Anopin tekemään laadikko. Anopin rakkaudella. Mitä sitä sunnuntai-iltana tän enempää? Paitsi sitä yhtähän se mennä aina vielä. Ai mitä? Ei mitään. Ai niin sauna on tulilla kohta jo aivan. Onko? Totta. Täältä se Pasi. Onko sulla koiramatkassa? Oo. Täältä saunassa. Voin mä varmaan käydä. Niin kun, mikä ilme? Anteeksi, että... ei kun mä rupesin miettimään, että mitähän mä nyt tohon vastaisin, kun tota... kun pöydäkin on. Mulla on tällainen toinenkin maitopurkki tuolla autossa. Herranjestas, no tuossa kyllä. Miten se tuolla jakselee? No varmaan sillä on kohta kädet ja jalat, niin tuot tohon kylmään. No tarpeeksi kun lämpi. Tälleen kuvataan oikein. Vastavaloon kannattaa aina kuvata. No tämähän nyt tällaista vähän sensuuri. Kato mitä, kato mitä spermaa tässä on tässä. Näetkö tällaisen ihmeen jotain lunssaa? Roiskeita. No. Mitähän mä oon ollut kuvaamassa? Me ei haluta tietää. On ollut linssikäikas aika niin puhas kyllä. Tämä selvä. Hyvää.